Oikein hyvää viikonloppua. Se on perjantai. Lämmitin tästä töistä. Töistä tullut niin helppoa valmista pitää olla, niin HK:lta on tullut tämmösiä uudenlaisia valmisruoka-annoksia. Ja täytyy kyllä sanoa, että en olisi muuten rahtina ostaa. Nämä maksaa melkein lähemmäs vitosen normaalisti, mutta Tokmannilla oli, jääkö tämän vähän päälle 3 euron tulee paketille hintaa. Tämä on kebabriisi. Ja mitähän näitä on lihapulla pastaa näin. Kyllähän täällä varmasti nälkä lähtee, että tässä riittää syömistä. Tämä on tämmöisen jauheliharasian niin kuin tehty käytännössä. Itse ainakin uskalsin lämmittää tällä ihan vaan tuota. Mutta on tosissaan hintava ja niin kuin muutenkin tuo valmisruoka on kyllä noussut hintoisin, että ei se ole mitään köyhä hommaa kyllä, että halvemmaksi tulloo kyllä tehdä ruoka itse. Ja tullaan siitä terveellisempi ja parempikin, että tämä hintojenkin nousu vähän niin kuin laiskaankin ajaa enempi tekemään itse ruokkoa. Mutta aina just monesti töistä tultua ei kyllä jaksa ruveta ensimmäisenä vässämään. Tai varmasti ihmiset, joilla on jo lapsia, niin eihän sitä jaksa tuota välttämättä joka ilta olla pennuille vientämässä sapuskaa tai itselleenkään, niin tai sitten vääntää enemmän kerralla. Mutta ainakin minä myönnän laiskutta, niin pitää välillä olla valmista ihan. Mutta maistellaan sitä. Ei se liian kuiva ole, kun sekoittaa tämän kastikkeen. Aluksi kyllä näytti niin kuivalta. Ihan hyvän makuinen, mutta tosiaan olisi jäänyt kyllä ostamatta, jos ei olisi ollut. Topmanilla oli tarjous, niin ihan arvelin maistella, mutta ei tule varmasti hyvin usein otettua. Sanotte, että hinnalla pilattu. Niin on moni tuote on niin kallista, että ei ole järki. Melkein jos vaan nuo ainesosat tuota, hyvällä tuurilla. Riisi ei maksa paljon mitään. Ja periaatteessa kyllä saakin. Mutta näin. Minäpä jatkan muruselua ja en tiedä mitäkäs sitä sitten keksii. Vettä tulee ropissoon. Se on luvannut koko viikonlopuksi. Voi olla, että elokuvien parissa mennään viikonloppu. Jes, mutta mukavat viikonloput sinne ruudun toiselle puolelle. Ei helekkari, vielä on kyllä lisättävä, että on todella pettymys. Tää pitäisi varmaan sotkea paremmin, mutta jää itsellä ainakin niin kuivaa, että tää riisiä tänne jäljelle omaan makkuun liiaksi maistuu tuota. Varmaan tuo chiliäkö tuo nyt on perhana tai tomaattimurska, kuiten niin. Ja sitten tää just kun tää tämmönen perhana jauheliharasia, niin tästä on, minähän nyt syön lusikalla, kun näin helpoimmaksi tämä, mutta haarukalla varsinkin vielä hankalampi täältä kyllä on kaapia näitä. Kun jääpi näihin väliköihin. Kyllä tää olisi lautaselle ollut viksumpi kipata, mutta se on monesti näissä valmisruuassa se idea, että sen voi tehdä siinä astiassa, missä se on. Mutta niin en kyllä täydellä hinnalla raahi toista kertaa osto. En varmasti. Laitakkepas omia mielipiteitä tuonne alas, jos on kokemusta tästä tuotteesta. Vähän jauheliharasia. Mutta näin. Viikonloput.